Moi! Tänään mä luen sulle sadun. Olipa kerran kauan sitten, 80-luvun lopulla Tukholmassa paha pelikuningas, linnanherra Kaarla. Kaarla oli paha linnanherra. Hän otti Sulvallan raviralla talonpojalta vastaan vetoja. Kaar maksoi voitot raviran kerrointen mukaan, mutta eipä voitto yleensä tarvinnut maksaa. Talonpojat ja rengit hävisivät useimmiten rahansa Kaarlille. Kaar tuli rikkaammaksi ja rikkaammaksi. Samalla hän tuli ahneemmaksi ja ahneemmaksi. Eräänä päivänä Kaarl sai idean. Hän alkoi ottaa talonpojalta V5-peliä vain 1 äyrin rivihinnalla. Vain 100% laillisen valtiollisen V5-pelin 1 kruunun rivihinnasta. Karl Buukri uskoi, että näin hän saa kansan pelaamaan hänelle aivan liian monen rivin systeemeitä, joilla ihmiset häviäisivät osuessaankin, koska rivimäärät olivat niin suuria. Karl oli oikeassa. Kansa pelasi aivan liian vaikeita rivejä tähän 1 äyrin V5 ja aivan liian isoja kuponkeja. Raha virtasi linnanherralle. Hän osti autoja ja hevosia ja järjesti hovineitojen kanssa tanssiaisia hienossa linnassaan. Eräänä päivänä Tukholmaan tuli nuori norjalainen prinssi Jormar. Hän oli ikiaikaisen samannimisen viikingikuninkaan sukua. Saman viikingikuninkaan, kenen mukaan Jorkin kaupunki Jorvik oli alun pitäen saanut nimensä. Jormar ja hänen norjalaiset viikinkiystävänsä alkoivat pelata tätä Karlin 1 äyrin V5. He pelasivat kuitenkin aivan eri tavalla kuin papit, sotilaat, talonpojat ja rengit. Jormarin äyrin V5-kupongeissa oli melkein aina vain 1 tai enintään 2 hyvää suosikkia, 1 keskivaikea hevonen ja sitten pari kunnon yllättäjää. Ensimmäisen kevään Jormar vain hävisi. Hävisi ja hävisi. Karl linnanherra kestitsi hyvää asiakastaan Vallagruvissa notkuvin pöydin. Olutta virtasi kuten viikinkien Valhallassa. Hovinarrit tirskuivat naamariensa takana Jormarista norjalaisvitsiä pääntäen. Jormar ei voita ikinä. Hän on varmasti maailman huonoin hevospelaaja. Valepukuiset narrit kuiskuttelivat linnan neidoille. Mutta Eritloppetin vaiheella Jormarin onni kääntyi. Hän sai V65 kiinni yksin äyrin rivipanoksella. Yhtäkkiä V5 ja V65 voittoja alkoi tulla Jormarin, Thurin ja Huvinin kimpoille yhä useammin. Välillä meni aina pari kuukautta voitoitta, mutta tämä ei haitannut. 1 äyrin rivihintaisessa kimpassa, kun tappiot olivat merkityksettömiä ja vaikka norjalaisprinssit saivat voittaessaan vain 1/100 Sulvalan virallisen V5-pelin voitto-osuudesta, oli miljoonan voitto sentään 10 000 kruunua. Kun runsaan vuoden jälkeen Norjan viikinkiprinssit saivat taasen kerran V5 Sulvalassa kiinni yksinään, vastasi linnanherra Karl yhtenä keskiviikkona heidän ravipelipuhelinsoittonsa Kiinaksi. Karl tunnusti reilusti, "Jag hittat min övre man", ja hän ilmoitti lopettavansa laittomien hevospelien vastaanoton. Karl muutti nimensä, pääsi töihin suureen ruotsalaiseen tupakkatehtaaseen ja alkoi markkinoida tupakkaa. Jormar, Thur ja Hugin löysivät sen sijaan tahoillaan norjalaiset prinsessat ja he elivät niin ikään onnellisena elämänsä loppuun, aivan kuten parannuksen tehnyt paha linnanherra Karl. Sen pituinen se. No, tässä sadussa, joka on muuten ihan täysin kuvitteellisiin asioihin perustuva ja kaikki ne nimetkin on vedelty suoraan norjalaisesta viikinkitarustosta ja Ruotsin linnan historiasta, niin joka tapauksessa tässäkin sadussa on opetus. Ja nyt mietipä 5 sekuntia, mikä on tämän sadun opetus. Tai sitten jo arvata. Eli näitä vaikeita hevospelejä, kun pääsee pelaamaan mahdollisimman pienellä rivipanoksella, saavuttaa suuren edun. Koska silloin pystyy haravoimaan niitä kaikkein vaikeimpia ja kaikkein edullisimpia rivejä. Siihen ei ole kelläkään yksittäisellä ihmisellä oikeastaan pelikassa ja oikeastaan ei mullakaan. Mutta kun tehdään kimppa, niin voidaan niistä 10 000 hyvistä, mutta todella harvoin osuvista riveistä kimppaan pelata rivit ja
ajattelepa, että jos vaikkapa me pelataan jackpot-kierrokselle Suomessa 20 osuuden kimpassa yhdessä, niin meillä on 1/4 yhden rivin panos. Ja vaikka me totta kai voidaan kohdata monen kuukauden häviöputkia, niin meillä on varaa siihen nyt, kun ne rivipanokset pysyy niin älyttömän pieninä. Tuu kattoon, millaisia kimppoja mä teen Suomen kaikkiin jackpot-kierroksiin ja kaikkiin finaalikierroksiin tänä vuonna T7. Ja oot kyllä tosi tervetullut kimppaani, koska kun sulla ja mulla on molemmilla 20 osa, niin me molemmat hyödyttää ja päästään pelaamaan pienellä rivipanoksella.